Come on, get that McLaren out of the way. We are on to Charlie now. We're on to Charlie now. This guy is a f***ing joke. That guy keeps pushing me off the circuit every time when I'm next to him. So if that's legal, then I will do the same next to him. Understood, understood. We're checking with Charlie. Hey, f*** off. Yeah, but I'm doing this, so I don't care. F*** off now, I can finish. They tell him that I come when I finish. Go! Siellä, minkälaisia ajatuksia siellä pyörii? Aika lämpöisenä on Nemo käynyt tässä ottelun aikana, kun rajua kamppailua ja sinne kiekko menee! Kiekko lyödään maaliin! 48 sekuntia jää erää jäljelle ja ylivoimakin jatkuu. Ville Nieminen on hypännyt jälleen vaihtoaitiossa tuohon vaihtoaition edustalle. Aikooko hän haastaa tämän vai mitä tapahtuu? Mutta se on Eetu Tuulolan kauden 10. maali. Ja Ville Nieminen lähtee tästä pelistä. Sinne lentää pullot, sinne lentää takki ja kaikki. Näin, näin. Kahdella palolla viimeinen lyönti ja Puhtimäki kyykistyy. Syvä kyykky, pidätetty syöttö. Oho, nyt oli kyllä todella matala syöttö. Nyt oli todella matala syöttö. Herra jestas, jos 70 senttiä saapi olla satanaa syöttö. Turhaa sä selitä, mene sinne kartsinaan. Hei, pidä sama linja! Että pudotuspeli säpinää havaittavissa saarikentällä, mikä ulkomiskonsertti on käynnissä. Otetaanpa nyt oikein uusintana tää syöttö, että Puhtimäki laittoi sinne kehuun aikaisemmin hänen stopparia. Ja aivan tuossa ei nyt näkynyt se, kuinka korkealla se pallo kävi, mutta syöttö vaikutti todella matalalta. Ihan pommi varmasti. Se on niinku tehtaan takuu. Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaa niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuo alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mukaan. Vielä. Eiköhän asiat tullut ihan pohjaan myötä selväksi. Tuli mä lähes paremmin. Ika. Saatana, odottaminen loppuu taas! Tän perkele odottaminen loppuu! Tässä saatana epäröinti loppuu. Seuraava vaihto. Jumalauta sentte. Epäröinti pois. Jaottoja aattaa liikkeelle. Ja kaikki saatana epäröinti pois. Kimi's getting told to give the place back to you. Kevin, get out of the f***ing way. Don't shout there. I'll have a chance, but go to the last course. Hänen tavaroidensa päälle yrittäessään ottaa lähikuvaa Ferrari-kuskista. Räikkönen tuuppasi kuvaajan syrjään sellaisella voimalla, että mies... What the hell he's doing? He just pushed me off the gun! Perkele! Nyt menee täydellä!
jonka lavasta lähtee jälleen yksi pitkä kiekko. Kaksi minuuttia, 6 sekuntia jäljellä ottelun toista erää ja edelleen Juuso Puustisen maalilla 1-0. Nyt siellä protestoidaan. Ville Nieminen käyttää Stanley Cup-voittajan auktoriteettia ja tulee ilmoittelemaan siihen, että kenen siellä kuuluisi kentällä olla ja kenen ei tuo pitkän kiekon jälkeen. Nemo ottaa kierroksia. Mutta on tämä Herran Jumala ihmeellistä, että Suomessa pelataan tällä hetkellä 4 jääkiekko-ottelua ja tommoset saatanan tuomarit löydetään tähänkin otteluun. Nyt on tämä ihan käsittämätöntä. 4 peliä on käynnissä Suomen maassa ja tänne raahataan vittu kaikennäköisiä rantaloita, joka ei ole eläessään viheltänyt yhtään hyvää peliä. Ei eläessään. Niin se saa siitä palkinnoksi saatana tulla playoffeihin tuomariksi. Mutta itse peliin, jos mennään. Mutta niin kuin mä korostan sitä, että ei kumpikaan sitä hyötynyt, en mä sitä sano, enkä mä sitä valita. Mua vaan vituttaa, kun 50 ihmisen keskittyminen pelin aikana joutuu olemaan siinä, mitä tuomarit tekee. Meidän pitäisi keskittyä pelaamaan ja katsoa sitä kautta, eikä tommoseen höpö höpö juupa duupa daapa daapa saatanaan.